No niin, morjesta päivää kanavan seuraajat, katselette näitä mun hölmöjä videoita. Mä ajattelin, että mä teen toisen vielä tähän liittyen tuohon aamuseen videoon, niin tämmönen uutinen. Tää on samalla kertaa tähän tragedinen, mutta sitten toisaalta taas niin kuin hyvä uutinen, niin siellä Syyrian puolella, kun siellä myöskin se kosketti Syyriaa, se maanjäristys, niin siellä on raunioista on löytynyt vastasyntynyt lapsi. Ja se äiti kuoli sinne raunioiden alle, mutta se synnytti sen lapsen siellä raunioiden alla. Ja noi pelastusviranomaiset löysi sieltä raunioista sitten tämän vastasyntyneen ja Aleppoista pohjoiseen. Niin, lapsi ilmeisesti voi hyvin, että se on viety hoitoon ja mutta täytyy sanoa, että aika moista miettiä, että nainen on raskaana ja sitten on siellä niin kuin raunioiden alla ja sitten vielä niin kuin synnyttää lapsen. Ja tässä oli vielä että sen lapsen löytymiseen oli niinku ihan vaan niinku oikeastaan tunteja, niin että se lapsikin olisi menehtynyt, että sen ruumiinlämpö oli 35 astetta löydettäessä. Niin, ihmeitäkin tapahtuu näköjään. Mutta ei mitään, mä halusin tän vielä tässä näin. Ja jos tykkäätte näistä tämmöisistä uutisista mun tehdä tuolta maailmalta, kun mä näitä seuraan ja luen aika paljon, niin laittakaa ihmeessä sinne kommenttikenttään, että haluatteko tämmöistä sisältöä, että mä tekisin tällä mun kanavalla näiden kaikkien muiden videoiden mukana. Totta kai mä teen sitten myöskin ruokavideoita. Ne on nyt vähän jäissä ton muuton takia. Katsotaan sitten, kun mä pääsen muuttaa tuonne uuteen asuntoon. Mutta ei mitään, tämmöistä täällä näin. Ja heittäkää niitä peukkuja sitten, jos tykkäätte näistä videoista. Ja alapeukkuja, jos ette tykkää. Mutta ei mitään, hyvää päivän jatkoa ja muuta kuin seuraava video. Moro!